Pori. Subarulla tultiin. Kiitos paljon. SFL Masters Tourin osakilpailu by Korny ja Prodigyn muovi sponsoroi tätä kisaa. Meillä on täällä Superproona tällä kertaa kuka muukaan kuin Pappa Heinänen. Onko mones kerta täällä Porissa? Äkkiseltään sanottuna 3. Täällä pelataan 21 väylää tänään. Mikä on sun tulosten jälkeen ennustuksia pöytää heti? No, mulle huudeltiin, että 20 alle, mutta mä itse sanoisin ehkä, että 12 alle, niin mä oon ihan tyytyväinen. Sitten meillä on Mustavaris ry:n ratamestari ja radan ratamestari Mikko Järvinen täällä. Mitäs sä meinasit tänään meille heittää? Niin, tulosta vai? Läppää myös, mutta tulosta myös. Pelataan -3,5. -3. Mulla on mahis pelata tää -5, mutta mä pelaan +5. Marko, mitä sä aiot heittää tänään? Mä nyt aina pitää 7 paremmin pelata kuin sä, eli -2. Kovia on puheet. Katsotaan, onko putit ja heitotkin kovia. Lähdetään kattelemaan, mitä tää rata on syönyt. Meillä on 21 väylää pelattavana. Tervetuloa Poriin. A1, Kirjuriluoto. 199 metriä. Mennään hetki ensin suoraan. Lopuksi käännytään oikealle ja sieltä löytyy vähän puuyllätyksiä. Helppo barneli. DD1 lähetään kattelee, jos mä saisin vähän flipautettua tätä. Päästyy tonne auringolle. Joo. Kyllä sieltä pääsee paarin pelaamaan. Millä Joona lähtee hakemaan? Kyllä mä lähden tämmöisellä Alivakal Star Dessulla. Väylä kääntyy tonne oikealle, niin heitetään kovaa tonne aika korkealle ja koitetaan flippaa. Vaikka ollaan Porissa, niin Kotka mielessä. Kotka mielessä aina. Noniin. No ei se nyt ihan mikään huippu ole, No jos ton nyt näkis vielä, mihin se ländää, niin... Tuolla on joku kori, mutta se ei ole se kori. Sama heitto. On vaan eri mies. Sama heitto, eri mies. Se on. Oo hyvä. Oranssi kiekko menee. Sen näkee. Ennenkin Poris pelattu. Hieno. Tämä jätkä ei paljon vauhtia tarvitse. Hän on Silva Saarinen miehen vaatteessa. Hän vetää standstillin. Mitä? Ai niin, toi on se linja. Unohin. No vähän lipsahti. Vähän, mutta sanotaan, että se on etäällä. No. Vitsi. Ei. Hyvä oli. Mikko. Paikallislinja. Oho. Tervetuloa porilaiseen puistoon. Täällä on Marsu. Taas mettää. Hyvä on. Skipillä. Milli. Nice. Mä mukamas koitin vähän runaa sisään, mutta jäi vaan matalaksi. Pieni yri. Tää on vaan hyppyputti. Kato. Ei. Ei oo vähän aikaa nähnyt Rikun pelaamista, niin hirveästi tullut voimaa offarilla. Mä oon kantanut 2 osia, kato tässä nyt 8 kuukautta, niin kauhea temmi tullut. Vitsi. No, rohkea koitto. Noin. Noniin, tuplalla mennään sitten. Ja A2, par 3, 83 metriä, auttia vasemmalla, oikealla kesäteatteri ja kori on hieman oikealla. Stallaava fore, kiitos tilattu. Joo, 83 metriä, niin kyllä joutuu Dessul taipuu. Sen verran korkealle joutuu heittää, että tässä on saatu feidin korille. Jees. Se lipsahti kädestä. Dessul saa helpommin mitä. Nyt on hyvän näköinen. Nice. Vähän matala. Riku lähtee DD3.
Ai että helppo peli. Siinä jäi käteen kiinni. Maistuuko Rikulle birdie? Hittolainen, hyvä yri. Noin. Kiesi eka birdie meidän kortille. Vitsi! Tää on niinku ihan naurettavaa, miten tää nyt menee tämmöiseksi. Ei sun tarvii Riku noin paljon arvoa antaa Markolle. Oi herran jumala. Ei oo totta, tää on ihan siis kuraan tää putti. Ehkä se on siitä kiinni, ettei mallaa. Kahteen ekaa väylä ottaa 10 puttiin, eiköhän se kohta ole lämmin. Niin totta muuten, mä en lämmitellyt mun puttia. Väylä 3, 74 metriä. Vasemmalla OB tuo tie ja oikealla luonnollinen OB joki. Jos kiekot menee sinne, niin kiekkoja saa power gripiltä. Mä heitän nyt MVPn servon tohon koriin. Ei, en mä viitti hakea. Kuva on kaunis. Ei. Kyllä Sieltä triplan vielä tekee sitten. Joo, itellä oli äsken niin hyvä fore, että mä lähden tähänkin nyt haastaa fore pienen skipillä tohon Onpa hieno kiekko. Mikäs tää on? korijalkaan. Tää on fire. Värjätty fire. Ja Skippiä tarvitaan. Ei oo todellista. No se oli semmonen mikä tarvittiin. Joo. No ei. Nyt vaihdettiin puolta tänne Porkan puolelle. P1, 97 metriä. Keskellä koivut ja voi mennä oikeastaan kumpaa puolta tahansa oikealla ojaa auttiin. Niin mä ehkä ite lähden pelaa tuolta oikeen kautta sellaista loivaa hysseä, niin mä pelaan sitä tavallaan feidin tonne safety puolelle. Ei. Pitää olla paljon korkeampi. Flippa. Älä osu niihin puihin. Ui! Oi. Viime kesänä kun pääsin sen metsäpillivällä 120 poroja, niin tuntuu sen Ei! 5. väylä P2, par 3, 63 metriä, puupilli, pikkasen kaarituu tuonne oikealle, OB tie ja OBtä ilmeisesti myös tuo skeittipuisto, mutta sinne ei toivota, että kukaan heittäisi. Niken dropilla ja forella tosta noin. On hyvä. Ei pitkä. Ei oo. Sanoisin, Okei, että aika se on siellä. määrämittainen. Butil. Eilen sain Kaisulta. Ei. No oot sä siellä kuitenkin. putille vielä. Joo. On hyvä. Väli. Meni. Kyllä. Yritin naissata, mutta menisin. Niin. Vähän alivakkoompi olisi saanut olla. Noin. Ei jää niinku ihan kuivaksi. Jep. Noin. Come on. Ei ollenkaan huonompi, Nikke. Ei ollenkaan huonompi. Helppo par 3, 78 metriä muistaakseni, kyllä. Suoraan antaa kiekon feidata, se tekee työtä. On tuolla metän takana se kori nääs. Noniin. No en ollut siellä vasemmalla. Just tonne. Lipeästi sormesta. Meni Sä läpi, sinne, hei. kaikesta läpi ja korjalle varmaan. Nää on näitä Jomelille. Nää on Jomelille näitä. Feidi. Mekaaninen feidi. Rikulla matkaa 15 metriä korille. Näette sellaisen tiikerimäisen suorituksen nyt. Koriin haetaan. Ei me lähdetä leijappaamaan mistään.
Oli sellainen syöpäinen tiikeri. Tosi paha syöpäisellä tiikerillä. Siis aivan järkyttävä syöpä. Niinku ihan viimeisiä hoitoja. Katoo! Hyvä birdi. Viimeisiä hoitoja käy se syöpäinen tiikeri läpi ja sillä ei yhtään karvaa enää. Ja kaikki on mennyttä sillä tiikerillä. Se on niinku... Se on syöpäinen tiikeri. No voi jessus sentään. Nyt tää taas menee tämmöiseksi. Eli noin otetaan kiinni ja noin laitetaan. Aivan. Sehän se vaikeampaa. Jos et huomannut, mä otin pörrön. Huomasin. On tommonen pieni tekonurmi tasanne tehty tonne havupuiden taakse ja voidaan mennä oikealta vasemmalta ylhäältä mistä haluaakin helpoiten päästä. Kisapeli on tuolta oikealta vaan hysse. Ja Feida, ei ihan feidaa tarpeeksi, mutta on se putilla. Mimmonen se on? Itse asiassa se oli. rollerilla. Se on sisämettässä. Vähän kun olisi ollut matalempi, niin olisi ollut No aika... niinpä, nyt se on siellä mettässä. Älä osu siihen. Hyvä. Mihin mä heitin? Ilkein putti Haaralt ja C2, mutta yrittänyt ei laiteta. Nyt typerää eikä heittänyt sitä ekaa. Tule. Noin. Eikä heittänyt sitä ekaa väylälle, vaan yritin sieltä läpi. Mukavaa seuraa. Hyvä! Eli Marko pilasi meidän parframein triplalla. P5. Par 334 metriä. Tavallaan on lääniä, mutta sitten kumminkin toi linja, jos haluaa korille, niin aika tiukka. Ellei ole ihan jättimäinen fore, mutta itselle ei löydy sitä, niin mä lähden pikku takatuulin niin tiipparilla ihan pieneen hysseen. Ei lähtenyt pieneen hysseen, kun lähti iso hysseen. Oho! Sieltä tuli vastatuuli. Osu. Ai. En mä kyllä lähde tähän mitään lisää tekemään. Väylällä. Turbulense. Hienoa. Oi, kiitos. Joku barella zone. Kornillahan on tällaisia proteiinipatukoita nykyään. Ei ainakaan siitä kiinni kiessin bogit. Vähän vettätaulusta jo. No voi pieni grippari. Moro. P6-väylä seuraavaksi. Tää on ihan uusi väylä itsellekin. Perimätiedon mukaan joku 115 metriä korille. Kori ennen on vähän koivui, mutta tuolta oikealta pääsee kiertämään. Jos riittää hanska niin korille, niin mä lähden pelaa sieltä flättinä kautta ihan pieneen antsaa firellä ja sitten iso feidi korille juureen. Mä pelaan paaria. Jos on se putilla, mutta olisi ihan vähän leveämpi pitänyt olla. Ylhäälle se meni. Meidän pitäisi kyllä Riku se heittoklinikka ottaa joku päivä. Joo. Nappasen zonen pönttö. En heittänyt pönttöön kuin 10 pitkäksi. Uitaa. Jäi varmat pois. Seuraava väylä 90 metriä. Pitäisi löytyä semmonen 90 tai satkun fore tai sitten ylikääntävä rysty. Mä koitan forella tohon rinkiin ja sit toivotaan. Ratamestari terveiset tälle väylälle niin kisaa varten.
Ympärille tulee auttia. Kylläpä tuuli nosti. Kylläpä toi hyvin. No se on siinä kakkosringissä. Onhan toi nyt ringissä. On voi. Mä äsken tossa sanoin, että täältä pitäisi niinku heittää. Niin Jomeli sanoi, että hän heittää sitten tuolta oikealta. Niin heitä tuolta oikealta yli. Tähän sanoi scooter jotain. Ui! Feidi Älä osu. No joo. putilla. Tuu takaisin. Ei tuu niinku sulla tuli. Noin. Naulaa. Miten se ei mennyt mukaan? Tuuli tiputti. No ei mullakaan jaksanut. Pieni myötis täältä, niin se ei nostanut yhtään. Jep. 10 väylää pelattu. Joona -4. Mikko +1. Minä +2. Riku +5. Eli mä oon tuloksessa vielä. Kyllä oot joo. Vielä ollaan. 11 väylää jäljellä, 10 pelattu. Mulla on mahikset vetää sinne -5. Onko tässä kotkamahiksi mulle? On. Kerros vähän, miten sulla meni Jonesbrossa ja minkälaisia heittoja siellä tuli heitetty? No Jonesboron kisa nyt ei mennyt kovin kummosesti. Putinkaan oli vähän vaikeuksia, koska myrskytuulet. Aina on niitä päiviä. Niin Arkansasissa aina. Mutta Joo. heitin elämäni pisimmän heiton siellä 217 metriä. Siis niinku pisimmän heiton ikinä missään. Joo. Näin. Kiva. 217. Ja siltikin hävisin Saukolle 20 metriä. Ja Saukko heitti fairwaylla sen. Ei, kyllä sekin joutui ihan leverimmistä ottaa Joo. sentään. Mites muuten toi kausi, niin mitä sulla on nyt tiedossa? Eurooppaa ainakin tässä ja Joo, alkukausi oli Jenkeissä tosiaan 3 kisaa, vähän niinku kauden startti. Sitten nyt on Euroopan stretchi aika pitkään. Tässä on ollut vähän tällaista lisätreeniä toukokuussa ja toukokuun lopussa alkaa sitten kisat Suomen Pro Touria, Euroopan DGPT-kisoja ja sitten elokuun loppupuolella taas Jenkkeihin ainakin MM ja USDGC, jos sinne saa paikan, niin ne on tarkoitus pelaa. ei muuta kuin kovaa suorittamista sinne vaan. Kyllä. P8, par 3, 77 metriä. Puiden helmassa on siellä kori. Mä heitän varmaan sillä turbulenssiforella tai sit jollain fairway forella tonne noin. Mä heitän tonne varmaan fairway foren. Mene sisään. Ei! On. Ui. Yksi putti uppos sentään. Logiputit menee aina. Onpa kyllä kiva ilma pelata frisbee-golfia. Kiva ilma. Tervetuloa Pöysi. Helppo 220 metriä par 4. Iigle-väylä. Jos Joona heittää se 217 nyt. Tuossa on vaan just tuossa linjalla noin, mihin mun pitäisi heittää se iso heitto. Joo. Autti oikealla pyörätie, vasemmalla hiekkatie, korin takana autotie. Missä kori on? Se on tuolla sähköasema edessä. Siellä näkyy semmonen vaakapölli sen vasemmaa puoleen hiukan. Joo. Pitäisikö meikä ottaa se? Hyvä. Voi vitsi, se flippasi kyllä vähän liikaa. Me kaiken läpi sieltä vaan. No, paaripeli. On hyvä heitto. Oi. Nyt on hyvä heitto. Joo. Hyvä. Metrei.
flippaa. Putilla. heitto. Prodigy sponssaa tätä kisaa, niin otetaan A-femma. Ihan pieneen ansaan semmonen flexi tosta. Ja stop, jarru. Lähti karkuun kun näki Riku. Mä oon Susi. Hyvä. Ja P10. Pyörätie oikea lauttia. Vasemmalla on joki. Kokemäenjoki virtaa paljon. Älä heitä sinne. Siellä on myös OP-boksi tuo vasemmalla. Älä heitä sinnekään. Sinnekin hukkuu kiekko. 173 metriä. Heitä suoraan niin pitkälle kuin haluat. Joona heittää mukille. Antaa skipit. Hieno heitto. Eikö vähän pitkäksi? Ei. On hyvä. Hyvä heitto. Nice! Mä ton otan. Jotenkin. Hyvä. Ei voi mitata toi. Ui vitsi. Up. Noin! Nice. Pitäisikö mä ottaa täältä, niin mä saan semmosen runin, mikä ei mene ihan älyttömästi pitkäksi. Joo, pikku runi. Joo. Kokemäen joki on autti. Ja Mikko heitti Jaa. Kokemäen jo... Ei heittänyt perhana, kun se on siellä. Paras siinä, enpä sitä kiellä. Joo. Mutta tuolla on se kaikki Hyvä. P11, 111, par 3. Suora feidi nostolle. Pikkusen kutittelee siellä takana sit muuten joki. Et jännittääkö putata vai ei? Joo, Firebirdi korkealle, että kiekko menee tarpeeksi vasemmalle. Ja löytyy ehkä korialta. Korista. Joo, korialta. Taksilla ykkösen. Sori, mä meinasin suolata tuon heiton ihan täysin. Eli mitä metallitolppa? Hyvä. No niin, Riku on nyt ladannut itseänsä teholla. Joo. Onko jopa Pirkko? Noin. Täällä mitataan tämmöstä 37 metrin lähäriä. Tää on todella hankala. 264 metriä. Joo, niin joo. Ai. Musta ei oo mittamieheksi. Just tommonen. Täydellinen koitto. Ai, No jäi vielä kuivalle. Jesus Christ. Tommonen oli tarkoitus. On. Ei ollut. Hyvä. Paari! Tää on niinku tää, mistä mä näen aina öisin unta. Nostopörö. Mä näen jostain ihan muusta kyllä unta. 75. Yli. 100. Meinaat heittää yli. Eikö tää onko yli 75 vai siis joille reunaan? 75 on sisällä. Okei. P12. 147 metriä. Par 4. Vasemmalla autti. Oikealla autti. Välissä autti. Ja sitten tuolla takanakin on auttia. Tori näkyy tuolta. Kyllä. Isommalla kädellä heittää aukkoon.
isommalla riskillä. Kokoisia käsiä täällä löytyy. Mulla on vaan tämmönen. Kesäreuna ehkä. Sä kun rupesit prassailemaan sillä Jones Bro heitolla, niin sun pitää nyt heittää sit koriin. Joo, no mä yritän. Tuuli pitää katsoa eka, joo, sitten pitää osua tuohon väliin ja pikku feidi. Pikku feidi, nyt! Mekaaninen. Ei osunut onneksi isosti siihen puuhun. Meinas olla katastrofi lähellä. Kunhan se ei pyöri. No se ei oo kyllä edes 45. No varmaan Hyvä. on vähän ehkä tiukka toi käppi. Ei oo. Se on auto. Kattokaas millä mä heitän koriin. On Joonan muuten piipparilla. uskomattoman hieno kiekko. Aivan loistava heitto. Se kävi just silleen niin kuin mä sanoin. Liian tiukaksi jäi se, tiedät, se käppi, mihin Putille. pitäisi osua. Koitetaan tää Nike Roppi heittää tonne pönttöön. Ei se jaksa sinne pönttöön, mutta siihen korin viereen. No milli. Kyllä me tuon Illissä. otamme. Mikä on hätänä? Apua, äkkiä apua, kortti. Nyt päätetään, onko toi autissa vai ei. Mitä sanoo PDG-asennut tästä? Se on kiven päällä. On niin tavallaan ylittänyt veden, mutta se on kiven Ei oo päällä. vedessä. Se on kivessä. Tuollahan on vielä kiviä sen jälkeenkin. Täällä meillä on ratamestari. Mikä on niinku... Mitä TD sanoisi, jos mulla olisi esimerkiksi kiekko tuossa ton pölli? Kepin päällä. Kepin, ton niinku On veden laituri. raja. Tässä on veden raja. Tässä on tilapäistä vettä. Sulla on tilapäinen vesi päässä, ihan oikeesti. Ei, tää on... Siis se veden raja on kiekon verran tänne päin. Sä näet sen siinä, Ei, mutta se kato. on kiven päällä. Se ei ole vedessä. Tämmönen tilanne oli jossain pari vuotta sitten tourilla ja siellä tuo kuivettiin siinä... Millä tourilla? Millä tourilla? Lasten hippotourilla. Lasten Ei hippotourilla. ollut. Se oli silloin kuivilla. Okei. Silloin se kuivattiin se alue sillä No hei, oli pelaaja hei, kommentit. Laittakaa kommentteihin, onko tää Markon kiekko teidän mielestä in vai out? Se on, kato. Ei ole vettä sen alla edes. Joo, Puhemies. Ja minähän olen vielä kuivalla seison, mä en ole se autissa vielä. no niin paarimies sieltä. Jos toi olisi mennyt, niin mä olisin työntänyt sit sinne jokeen. Joo, meillä pikku koittaa tossa. Ei pelasteta putilla. Tyydymme pöröön. Se on se High Light-versio. Highlight. Nyt tarvii tehoa. Mut toi on palautusjuoma vasta. No mä palaudun näistä kahdesta peräkkäistä pokista. Nyt tarvii palautua. Okei, mikä on maku? Mantsikka. Väylä A4 palattiin areenan puolelle. 85 metriä muistaakseni. Suora, hiukan oikealle. Hiekkatie oikealla on auttio, muuten ei. Good luck. Firellä pikku neppi. Ei vähän lyhyt. Korkea. No, putilla. Putilla. No, mä otan kanssa. Kato, kyllä se Koolasi ratamestari vielä. tietää. Ai vitsi kun meni korkealle. Hyvä on. Juu, Jep. Varma pördi. Marko on tällä nostolla käytännössä. Käytännön nosto. Joo. Toi on toi, kun MP40-sarjassa alkaa liikaa väsyä, niin tää alkaa heittää makuuasennosta. Joo. Hyvä logiputti aina sisällä. Niin, mulla oli se juoma täällä. A5. 110. 2 reittiä vasen oikee. Takana autti. Tuuli Loppu vähän ylämäkeen ja huono korotettu kori. Niin, ja sit Yleensä tuulee.
Yes. Ihan hyvä floatteri on kyllä. No. No niin. Moro! Tää on hyvä. Ei vitsi, kun ei se pidä. Varo Marko ihan varmuudeksi. Noin. Kiitos! Olisitpa nähnyt minkälaisen atleettisen asennon mä joudun ottaa tuolla. Kyllä me nähtiin. No. Pieni hipsu. Joo, sieltä pelaa. Oho. Kun nyt ei vaan tapahtus mitään. Jes, se on hyvä. No niin. Moro! Mikä tii toi? Se tulee siellä takana. Ehkä. Kylläpä okei. piti. Riku löysi ainoan puuväylät. The only tree in the village. Tietää. Koitetaan korille. Ei! Oli niin hyvä. Tuonne oksa silmä. Kyllä melkoista suorittamista nyt. Liikaa hain. Oh-oh. On sisä. Onko pitkä? Ei. No se oli se niin sanottu kaunis heitto, joka ei ole pöntössä, mutta hieno. Ja kympin lyhti. Niin, toi alkaa olla mun tavaramerkki jo. Puita! Ketjut heiluu, eli tuulee. Noin! Kiitos! A7, 94. Suora, pieni ylämäki. Oikealla autti aita, vasemmalla asfaltti. Ja korin lähellä se asfaltti on suht lähellä. No ei se flippaanut yhtään. Älä sinne mene. Stop! Älä mene sinne OBlle. Ei se sinne. Vai Prodigy on backeri? kiekko sponssina täällä Porissa. Niin. D3. Kokeillaan Pore antaa. Pieneen antsaan. Tähän se houli ei ole huono. Kato. Ei johonkin se osu. Hyvä heitto se oli. Jep. Johonkin se Lähtikö katosi. Rupes naurattaa, kun tuolta kuulet nostohouli. Matalampa. Joo. Ei. Älä nuin kauas mene. For! Pieni vastis. No voi vitsi! Ei oo paha. Ei oo. Tervetuloa Riku Niemisen puttiklinikkaan. Heitä 7 kertaa korista ohi, niin pääset harjoittelemaan puttiasi. Mut viimeinen menee aina. Jep, just näin. Joo. Siinä ei ollut paljon katsottavaa. Oi. Ja sen pitää olla rolleri. Tarkoitus olla rolleri. Oli. Aa. Mut siellä se vaan menee. Ei.
Kakkosrinki. Sama homma kuin tuossa drivissa. Mitä? Joo, vähän liian lujaa oli toi putti. Paha tuuli kyllä. Niin joo. Vähän tuohon oikealle tuulen kyytiin. Aika lujaa oikealta vasemmalle tuuli. Itse työntää sen kato tuonne koriin. Mm. Ja työnsi korista ulos myös. Väylä on 78 metrinen par 3, OB:ta on aita ja parkkis. Ja kori näkyy tuolla, se on sellaisen pienen kummun päällä. Ei muuta kuin sinne vaan koittaa. Eli tää pitäisi laittaa. Jep, niin kori alle, ei kori. Ei tarvi koria kuitenkaan laittaa. Ja ei laita. No, tuolta puttaa. Menee. Hyvä heitto. Nice. Ai. Mene läpi. Mene. Ja silti vajaa. Enää se ei elä. Nyt se on kuollut se unelma. Ei, loppu usko. Ja sieltä paaria korttiin. Olisiko pörölopetus kuitenkin? Nyt on yleisöäkin, niin Jep. no hei. Hoi! Redemption. Hei, kiitos kun katsoit videon. Kiitos tosi paljon Jomeli, että olit messissä. Kiitos, täällä on aina mukava olla. Käykää hakee PG:ltä Jomelin tiipparia. Ja sit, onko sulla joku Rock 3:kin tullut? Ei, se oli viime vuonna. Viime vuoden Niitä molempia. Niitäkin on varmaan myynnissä vielä. Kyllä. Mikko, me ollaan ihan kauhean nälkäisiä. Minne meidän kannattaisi mennä syömään? Nyt meidän maistuu grillisafka, eikö maistu? Joo. Joo. Mennään Cotton Grill. Puuvillan viereen. Saadaan sieltä oikein hyvät setit. Thank yous. Jos tykkää, tilaa kanava, kommentoi alle, mikä oli Jomelin hienoin heitto. Niin olet mukana arvonnassa, jossa voit voittaa itsellesi aivan loistavan kiekon The Egg, eli A2. Seuraava video. Moro!